SAF on muokattava modulaarinen ERP-järjestelmä, mikä tekee sinut stressivapaaksi, levolliseksi ja äärimmäisen tehokkaaksi samanaikaisesti. Työajan hallintamoduulilla et enää hukkaa aikaa jahdatessasi työntekijöiden puuttuvia työkirjauksia tai organisoidessasi väärin järjestettyjä raportteja. Täydentämässä toiminnallisuuksia on SAF:n tuntipohjainen laskutus. Sen avulla voit helposti hallinnoida kaikkea raportoiduista tunneista yrityksesi projektien kuluihin. Tarjoamme myös palkanlaskentamoduulia, mikä automatisoi palkanlaskentaa sekä generoi palkkakuitteja työntekijöille ja fiskaalisia raportteja virkamiehille sekä yrityksen johdolle. SAF tulee myös ajankäytön raportointi- ja hyväksyntämoduulilla, mikä antaa työntekijöiden itsenäisesti raportoida työaikansa missä vain, milloin vain. Voit nähdä, kuka on saapunut töihin ja mitä tehtävää he suorittavat. Enää ei tarvitse myöskään huolehtia puuttuvista työajan ilmoituksista, koska työntekijöitä muistutetaan ilmoittaa työtunnit pitkään ennen palkkapäivää. Työvoiman suunnittelumoduuli yksinkertaistaa työtehtävien jakelun ja niiden vaihtamisen tekijöiden kykyjen mukaan. SAF auttaa myös parantamaan työntekijöiden uskollisuutta kommunikoimalla henkilökohtaiset työvuorotoiveet työnjohdolle. Henkilöstöhallintamoduulin kautta SAF kattaa jokaisen työntekijään liittyvän vaiheen ja värvääjät voivat käyttää tätä sovellusta myös. He voivat julkaista avoimia työpaikkoja, siivilöidä netissä olevia työhakemuksia, suodattaa niitä avointen tehtävien ja muiden kriteerien perusteella, lähettää sähköpostia massoina sekä generoida dokumentteja haastatellusta henkilökunnasta. CRM-toiminnallisuuksilla sekä järjestelmäintegroinnilla SAF on avain parempaan työympäristöön, kohonneeseen työtehokkuuteen sekä kasvaviin voittoihin.